Viime videossa 10 kilpailijaa astui ympyrään kisaamaan 1000 eurosta ja lopulta finaalikaksikkoon tiensä raivasi Annina ja Basu. Finaali pidetään omana kilpailunaan Kauppi Sportcenterissä. Se, joka voittaa ensin 3 haastetta, kruunataan koko kilpailun voittajaksi ja hän saa itselleen 1000 euroa. Seuraavaksi kilpailijat, teillä on 30 minuuttia aikaa tehdä mahdollisimman hieno trickshotti. Aika lähtee NYT nyt! Mikä on trickshotti, kysyy tyyppi. Hoituu. Nyt juostaa. Varmaan puolet ajasta menneen mä vielä ketin tilaa, missä mä voin tehdä tää trickshotin. Mä en niinku legit tiedä mitä mä nyt teen, kun mulla alkoi pelottaa nää rampat heti kun mä hyppäsin ton mun nilkan päälle. Ei mulla mitään, mulla on tässä 2 palloa ja roskikset tossa. Ehkä mä heitän tää tonne tai jotain, en mä tiedä. Mä tulin vähän kattoon tää Annina perään. Se koittaa täällä kuumeisesti jättiä jotain tavaraa. What is that? Ei mitään, niinku Ilu sanois, niin pitää tästä ykkösen sisään. Boy! Toi sininen legit meni. Sit vielä keltainen ykkösellä. Vielä, tää on vielä vapaa triksotti. Tohon vielä uudestaan. Meni legi! Toi meni legi torans, kattokaa. Missä on vas, kattokaa. Kattokaa, todiste. On sisässä. Oi, nyt oli niinku oikeesti. Okay. Noi se oli! Tää oli se trickshotti! Stop the cap! Tervetuloa. Morjesta! Meillä tuli tyyppi kertoa, että kumpi teistä voittaa. Messi! Mä tulin päättää kumpi teistä. Teemu Senke! Siis mitä? Teemu on feikannut koko päivän se some, että se on Oulussa. Jos muistatte vielä niin se tuli meidän edellisessä videossa 3. kilpailussa. Aika äällä mun mielestä. Seuraavaksi Teemu sun tehtävänä on arvioida, että kumpi näistä veti paremman trickshotin. Niillä oli puoli tuntia aikaa. Okei. Okay. Eli tässä näette Anninan trickshotin. Tuuri. Kyllä se oli ihan taitola. Mikä meinaski tulla taito? Se kyllä näytti täysin tuurilta, että toivotaan, että Basulla on vähän enemmän taidosta kyse. Okay, seuraavaksi katsotaan Basun video. Ei mitään, niinku Ilu sanois, niin pitää tästä ykkösen sisään. Toi sininen legit meni. Sit vielä keltainen ykkösellä. Vielä, tää on vielä vapaa triksotti. Tohon vielä uudestaan. Meni legi! Toi meni legi torans, kattokaa. Missä on vas, kattokaa. Kattokaa, todiste. On sisässä. Monta yritystä sulla meni Niin ykkösellähän se meni. Eli täysin taidosta kyse. Juu. Kyllä mun mielestä tän voitti Basu. Yes! Kiitos! Yes, helppo ja kiva, mä en metti mun suka. Mitäs sitten? Teillä on 5 minuuttia aikaa mennä piiloon, käytös koko Kauppi Sportcenter ja me etitään teitä sitten. Heippa! Mä voin seuraan Basulla. Täällä pikku. Hei! Se pääses ulos tuolta. Mä enää tiedä mihin ei saanut mennä. No nyt se seuraa mua. Mikä oli kivointa ringissä? No kyllä mä väitän, että se oli se sauna Basuun kanssa. Ja sit kun vielä iso Teemu tuli sinne, niin se oli niinku ihan... Se oli ihan 5/5. Mä varaan tän. Siis toi löydetään heti tuolta. Mulla on yksi plään. 102, 103, 104, 230, 231, 200. Sama mennä. Käydäänkö eka katsomaan ramppaparkki vai lähdetäänkö ulos? Ai ulkonako saa? Ei siis ulos ramppaparkista. Siis legit kaikki ovet oli kiinni. Ja ei saanut mennä mikään mikis ovi on lukossa. Niin.
Alkaa lähdetään pois. Ei ne voi molemmat tänne mennä. Ei ne mene samaan paikkaan. Ei ollut. Musta tuntuu, että mä oon ihan turvassa täällä. Ainakin Teemulta. Se nyt ei varmaan edes älyä, että tässä on mitään erikoista. Konkki! Hienot tilat täällä. Kauppa Sport Center kannattaa. Tää on ihan sikahieno. Musta tuntuu, että meidän on oikeesti melkein pakko käydä näitä kaappeja. Koska Anniina mahtuu tänne. Kyllä Basukin mahtuu, se on pitkä kaveri. Käydään kattoo sauna. Ei täällä. Sinne on... Se on kyllä läpi. Totuuden hetki, onks täällä joku? Ei oo. Mistä te ootte? Nyt mä erosin leiristä, koska mä haluan voittaa tää, vaikka tää ei oo mikään kisa meidän välillä. Mä haluan silti voittaa tää. Mulla on täydellinen suunnitelma tähän, mut sitä ennen mä käyn kakalla. Siis ei tää nyt helppoa. Tää on ihan liian iso tila etsiä yhtään ketään yhtään mistään. Onko täällä ketään? Katso. Nyt säikäytetään. Siellä on ollut ketään. Ne ei ollut vessassa niin kuin minä äsken. Mä voisin tehdä näille kaikille ultimaattisen pränkin ja mennä itse piiloon. Nimittäin pois täältä. Mä luulin, että mä oon tässä hyvä, nimittäin meitsi on kuitenkin palkittu 3. luokalla. Pituushypyn 6. parhaaksi pojaksi. Osallistuja oli 7. Mut se ei nyt liittynyt mitenkään tähän. Yrittää etsiä ne kaverit jostakin. Hyvin meni. Ei me päästä enää takas. Ei mulla tee mun numeroa. Tää koko homma menee ihan reisille, nimittäin mä oon hävittänyt nyt Leevinkin. Miten mä... Hei, tiedätkö mikä olisi pro-taktiikka muuten? No missä me ollaan oltu mahdollisimman paljon? Mitäks ne tuohon? Ei voi olla noin. Mitä? Hei! Vitsi! No ehkä surkeimpia etsiä. Kato sitä! Ketä mä tiedän. Vielä laittanut toisen niinku tosta kaapasta, jos oli jotain apua. Seuraavaksi kilpailijoiden tehtävänä on minuutin aikana heittää niin monta koria kuin ne ikinä pystyy. Minuutti aikaa, kumpi kilpailijoista saa enemmän korea, voittaa. Nyt! Vasu on ihan järjettömän huono. 20 sekuntia aikaa. 3, 2, 1. Irti! Nyt oli noin rankka. Mitkä on fiiliksi? Hengästynyt. Korit on laskettu, rumpu on pärinää. Voittaja on Anniina! Eikö mennä seuraavaan ja ehkä jopa ratkaisevaan haasteeseen. Tässä tehtävänä teillä on etsiä tää keltainen pallo, mikä me piilotetaan tänne jonnekin kouppiin. Ja sitten etitte se. Kumpi löytää aika? Voittaa. Ei alkanut vielä tosta. Ei alkanut. Me löydettiin hyvä piilopaikka. Yes sir. Pallo on nyt piilotettu jonnekin ja te saatte lähteä etsiä sitä. N1 nyt! Tällä ihan rennosti mennään, katsellaan paikkoja. Katsoo nää ilmiselvästi paikat varmuuden vuoksi. Vihutiimi menee täällä. Omo. Nouseeko tuosta? Joo, kyllä mulla, mutta en mä nyt vitti rasittaa käsiä turhaan, että tein just tänään treenejä noilla. Ruo. Tein itse asiassa 60-sillä, niin tuolla on toi yläsalikin vielä vai? Hei, nyt Pasu tulee. Te ette oo käynyt siellä yhdessä huoneessa ollenkaan. Siis sä et saa niitä sinne sisälle yhtään mitenkään. Jos sä oot pystypunnaruksen tolla, niin mä voin kertoa missä pallo. Minkäs teet, kun oot vaan hyvä etsiä? Basu löysi pallo. Tilanne on 2-2. Ja nyt siirrytään aika täperää viimeiseen haasteeseen. Onks teillä mitään haju, mikä on viimeinen haaste? Ei oo mitään väliä, mä voitan se kuitenkin. Mua vähän pelottaa. Mä en tiedä yhtään.
Viimeisen tehtävän aika. Teidän kanssakilpailijat ympyrästä on äänestänyt teitä jompaa kumpaa voittoon. Se kumpi saa enemmän ääniä. Cap, stop the cap. Eihä. Voittaa 1000 euroa. Eihä. Mitkä fiilikset? No nyt alkoi pelottaa. Jos tulee tasapeliä, otetaan KPS. Siitä mistä kaikki alkoi. DJ, spin that shit. Mä oon Teemu. Nyt on tullut sen aika. Mulla ja eräällä henkilöllä ei ole missään vaiheessa kadonnut lämpö, veljeys ja ystävyys. Maestrolla ja mulla ei ole missään vaiheessa kadonnut niitä. Joten mun ääni menee Basulle. Kiitos Teemulle. I got you. Mä oon Iso Teemu ja mä äänestän Anninaa, koska OGPR Gang, let's go! Mitä? Antoiko tolle äänen? Oi! Iso Teemu antoi nyt Joo, hei Teemu, mä lähden sun kyydin Jyväskylään käymään sitten. Karhukopla. Tilanne on 1-1. Let's go, karhukopla. Jatketaan. Onkka, nyt! Anna pyöriä. Moikka, mä oon Onkka ja mä äänestän Basua, Let's go! Onkka my guy! koska Basu auttoi mua monessa tilanteessa ja sen takia mä annoin sille myös reissun suojaa, joten mä äänestän Basua. Silloin kun syöt. Tilanne. Basu 2. Annina 1. Jatketaan. Moikka, tässä on Maisa Alatalo. Mä oon päättänyt äänestää Anniinaa voittajaksi. Ja syynä on se, että mä vietin Anniinan kanssa enemmän aikaa ympyrässä. Let's go! Moro, se on Karola tässä. Mä äänestän Anniinaa. Joo, estoile vaan. Anniina on ollut alusta asti kunnon voiton tahto ja voiton himo. Ja se on myös pelannut tosi reilusti ja fiksusti koko pelin ajan, joten sen takia... Se ei oo mun vika, että sä hävisit mulle kivisakset, pappi! Se ei oo mun vika! Tilanne on tällä hetkellä 3-2. Moi, täällä on Ella. Mun ääni menee Anniinalle, koska Anniina veti niin hienosti ton loppuun asti. Sille ei ollut mitään... Moi, täällä on Ella. Mun ääni menee Anniinalle, koska Anniina veti ton niin hienosti loppuun asti. Nöyränä, sille ei ollut mitään etuja, se ei päässyt saunaan. Se veti tunnollisesti loppuun asti, eli mun ääni menee Anniinalle. Se ei oo vieläkään mun syy, että mä voitin. Mä muistin parhaiten, mä olin hyvä kivisakset paperissa. Ella ite äänesti mut sinne saunaa. Tilanne on 4-2. Jos Annina saa vielä yhdenkin äänen, Annina on voittanut. Moi, se on Korpe täällä ja mä annan ääneni Basulle, koska siitä jäi kaikista eniten sellainen fiilis siitä hetkestä, kun me astuttiin sinne ympyrään, että hän oli tullut sinne voittaa. Come on, my guy Korpe. Tilanne on 4-3. Viimeinen ääni. Siniverkkarimies ratkaisee kaiken. Jos siniverkkarimies antaa Anninalle äänen, Annina nappaa 1000 euroa kotiinsa. Jos antaa Basulle äänen, sit tulee KPS. Siniverkkarimies tässä. Nyt pitäisi päättää, että kumpi on ansainnut voiton, Anniina vai Basu. Mun mielestä oikeastaan Basu sen takia, että se asuu Mäntsälässä. Niin se tarvii rahaa, että se pääsee pois Mäntsälästä. Ei, come on! Kiitti, terveiset vaan sinne Espanjaan. Ei niin lähellä. Tasapeli tuli. Ootteko te valmiin ottaa KPS? Mä oon ennenkin voittanut. Nyt on aika tullut. KPS, paras 3. Annina olikin tärisee. Ja tuomari, olkaa hyvä. Antaa tulla. Mitäs Annika laittaa ekana siihen pöytään? Annika. Mitäs laittaa Annika? Miten vedetään KPS? KPS. KPS. Basu johtaa 1-0. Ei tarvii voittaa enää kuin täällä se ratkeaa. Noniin. Jos mä voitan tän, niin se on siinä. Katsotaan. KPS. Sauna! Ja sieltä! Kova! Tuu toitto! Iso Teemu! Mitä Iso Teemu? No! Me pois! Me tapahtuu? Let's go! Helppoa! Ei. Siis niin KPS-mestari voitin aika monta itse asiassa edelliselläkin videolla. Kyllä. Kiitti kun sä katsoit tämän videon. Heippa!